tyytyväisin teki sitten hyvää, valitsitte hyvää treeniä. Mä voin kertoa teille tässä etukäteen, jätitte jo vielä tunturi. Otetaan semmonen kevyt valmentajajohtoinen lämmittely. Elikkä munaravia juostaan vähän aikaa, saadaan itsemme hereille, koska meillähän oli eilen semmonen mukava illanvietti, jossa vähän sopivasti oli kaljaa, mutta en tiedä miten sopivasti kaikki olisi sitä juonut. Ja sitten kaikki ei ollut ihan sopivasti aamupalalla. Juoksuajat menee minuutti, 2 minuuttia, 4 minuuttia, 6 minuuttia, 4 minuuttia, 2 minuuttia ja minuutti. Sitten siinä palautellaan aina niiden juoksujen välillä. Kävelen takaisin lähtöpisteeseen noin 1 minuutti. Teho, millä tullaan juoksemaan, on noin 10% pois sieltä maksimista. Believer never give up. I'm a believer. Ei, se oli vasta alkulämpö. Viimeiset 6 kierrosta vittu venasi, et nyt pysähdytään. Ihan liiva kontikista se on laaja. No niin. Oli raju setkiä. Wet Simon kyllä tuli parilla rundilla kyllä sieltä ohi aina. Ei se tullut kuin yhden rundin ohi. Mitäs me vedettiin? 2x12 minsaa. Sitten 1, 2, 4, 6. Minuutti 2, 4, 6, 4, 2 ja 1. Hyvin me vedettiin. Yllättävän hyvin. Alkaa reeni näkyä. 9 viikkoa sitten ei olisi ollut kyllä mitään sarkoa. Tuo wettiskään oikeesti niin kovas kondiksessa on, mitä siinä nyt katteli vähän. Wettis, et sä keulilla siellä ollut kyllä? No ei, paitsi yhdessä. No yhdessä. Lähdetään kundien kanssa tohon safkaan. Wettis tarjoaa lounaa. Sitten ajetaan himaan. Katsotaan miltä pohkeet tuntuu siinä vaiheessa, kun noustaa stadin päädys tosta autosta. Kato, kun mäkillä on omat. Ei mitään. Seuraavaksi mennään joogaan. Venytetään ne pohkeet auki. Anna mä puhallan. Jätkö, mistä se ruokalaa?